Eli mun nimi on Niklas McLean ja toimin Exclusive Networks Finlandilla business managerina Fortinet-tiimissä. No, asiakkaiden kanssa yleensä haasteita on se, että löytää oikean kokoinen tietoturvalaite oikeaan käyttötarkoitukseen ja nimenomaan niin, että päästään mahdollisimman helpolla sekä hallinnan että tietoturvan puolella ja niin toki, että mitään haitakkeita ei pääse läpi. No, FortiGate Firewall on siinä mielessä aika hyvä tuote, että se on vähän niin kuin tietoturvan sveitsiläinen linkkuveitsi. Eli sillä pystytään tekemään perinteistä palomuurausta, vähän edistyksellisempää tietoturvaa, eli IPS, antivirusta, webbisuodatusta ja niin poispäin. Mutta sitten sen lisäksi vielä se on reitityksominaisuuksiltaan tosi hyvä. Voidaan tehdä erittäin yksinkertaisesti monimutkaisia VPN-tunneleita ja sitten sen lisäksi se on vielä hyvin monipuolinen verkkolaite, eli pystytään hallitsemaan kytkimiä, tukiasemia ja niin edelleen. FortiGaten konkreettisia hyötyjä, niitä on aika paljon, eli ensinnäkin hallinnan helppous, saadaan se tietoturva, saadaan verkkopuoli, saadaan reititysasiat kaikista samasta hallinnasta ja erittäin helposti. Eikä ole väliä, onko se pieni palomuuri, iso palomuuri, virtuaalinen palomuuri, julkipilvessä oleva palomuuri tai muuta. Fortinetilla on erittäin laaja tietokanta, mistä löytyy kaiken näköisiä haitakkeita ja ne kerää niitä maailmanlaajuisesti. Ja kaikki nämä tiedot tulevat kaikkiin Fortinetin palomuureihin. Oli ne sitten Suomessa tai Kiinassa tai Brasiliassa. Ja siitä saadaan erittäin paljon tietoturvaa sitten jokaiselle yritykselle. Ja verkkopuolella sitten myös, niin siinäkin se hallinnan helppous saadaan samasta paikasta hallittua koko yritysverkon käytännössä siitä samasta tietoturvallisesta FortiGate-palomuurista.